Hola hola, se on Ville, kuka puhuu. Tulevana lauantaina eli 12.4. meille saapuu Jyväskylästä huikea ylistysbändi Janne Ylängön Hillsongissa soittaneen kaverin johdolla. Ja meidän oma nuorisopastori J. Saranpää jakaa tuona iltana huikeen sanan. Eli kannattaa olla paikalla, mä ainakin aion. Nähdään siellä. Jou jou. 19.4. ilta goes arvokas. Eli meidän omat pastorit Johannes Saranpää ja Jaska Huttunen on tollon puhumassa arvokas tapahtumassa. Ja me mennään bussilla täältä Seinäjoelta silloin sinne. Ja bussin hinta tulee olemaan 5€. Ja ilmoittautumiset tohon bussikyytiin saa tehdä Johannes Saranpäälle. Mut pitäkää varanne kuitenkin, että jos me ei saadakaan tuota bussia täyteen, niin sit jokainen saa etsiä kyytinsä jostain. Ihan mistä vaan. En tiedä. Et ehkä saa kyytiä sinne. Mut toivottavasti saadaan toi bussi. Neljättä ilta palaa Ruotuun ja tyylillä palaakin, sillä Helsingistä Suhe-seurakunnan nuorisopastori tulee täyttämään Jeesus on alaviivan. Illassa rokkaa tuolloin ylistysbändi Seinäjoelta Last and Found, meidän omia tyyppejä, joten siis ei kannata missata tätäkään juttua. Ja vielä loppuun, 3.5. Super Team Night iltakampuksella kello 20. Älä missaa tätäkään. Moi!